Se on moro ja tervetuloa jälleen Terrarian pariin. Viimeksi joku Spiked Jungle Slime ampumaa viimeksi. Käytiin vähän läpi mitä kaikkea täällä on tapahtunut sillä välin kun mulla oli headsetti rikki. Ja käytiin kanssa vähän tuolla vilkaisemassa tuolla Underworldissa. Ja viime kerralla mulle jäi vähän sanomatta näistä, elikkä siis näistä mobispaaveneista. Tää nyt on taas tämmöistä teoriaa, mutta bear with me. Eli se syy minkä takia tää on nyt tällainen, mä sanoisin tämmönen vähän köyhän miehen versio. Tää ei oo mitenkään optimaalinen, jos mä haluaisin kerätä näitä droppeja näiltä, niin tää ei oo siihen hyvä. Mutta syy tietysti tässä on se, että mä pääsen tappaan nää tälläin lyömällä niitä itse, koska jos ne tippuu tänne laavaan, niin silloin mä en saa niistä noita bannereita. Joten mä en voi tiputtaa niitä suoraan tänne laavaan, enkä voi käyttää esimerkiksi trappeja niiden tappamiseen. Vaikka mulla täällä on kyllä. Mulla on täällä tommonen dart trappi, joka ampuu tonne just siihen, mihin ne spawnaa. Ja se on siinä sen takia, koska kun mä kerhän sitä nymph banneria, niin nymph ei tietenkään spawnaa nymphinä, vaan se spawnaa Lost Girlina, joka vaan seisoo paikallaan. Niin kun mä teen siihen trapin, joka ampuu kerran sitä Lost Girlia, niin se suuttuu. Ja sit tulee nymph. Ja sit se hyökkää tänne alas ja sit mä saan sitä tapun. Mutta tosiaan sen takia, että tää on tämmönen ylämalli. Tänne spawnaa paljon, toi spawnaus-aluehan on paljon pienempi, kuin jos olisi tää koko reuna täällä ympäriinsä joka paikka. Ja sit kaikki spawnaa tänne alas. Ja toinen syy, miksi mä tein tän just näin, on se, että mä haluan ne mahdollisimman nopeasti, tai siis siinä mobispawnaamisessa sen lisäksi, että ne voi spawnata tälle alueelle, ne mobit, niin ne myös despawnaa, jos ne on näytön ulkopuolella. Ja näytön ulkopuolella lasketaan, näytön koko on aina, vaikka sun ikkunan koko olisi mikä, tai näytön koko olisi mikä tahansa, niin näytön kooksi lasketaan aina Full HD, eli 1920x1080. Eli jos on sen 1920x1080 ulkopuolella se mobi, niin silloin joku, olikohan se 15 sekuntia tai jotain sellaista aikaa, oliko se jotain 10 ja 20 sekunnin välillä, sillä on aikaa tulla ruudulle, jos se ei tule siinä aikana ruudulle, niin se despawnaa. Joten sen takia mä tein tällä, että ne putoo, heti kun ne spawnaa jollekin noista, niin ne putoo tänne mun näytön sisäpuolelle. Näytön rajojen sisäpuolelle. Ja sit ne ei despawnaa. Eli mahdollisimman paljon porukkaa tulee tänne alas. Sen takia mä tein tän näin. Mutta mulla on myös ideoita, mitenkä vois tehdä vähän optimaalisemman semmosen itemien keräämiseen tarkoitetun farmin. Mutta ehkä mennään niihin joskus. Yksi on esimerkiksi, ja se on itseasiassa syy, minkä takia mä tein tästä näin leveen. Just se, että mulla voisi olla esimerkiksi semmonen minecart-trackki, joka, et ne tuossa alhaalla olisi se, mihin ne spawnaa, se alusta, jotenka silloin niillä on mahdollisimman iso spawnialue. Ja sitten mulla olisi joku minecart-track, joka kiertää ympäri sillä, että mä käyn aina keräämässä ne dropit. Koska nehän droppeja voi olla ruudulla kanssa tietty määrä, niin jos sä farmaat vaan loputtomiin, niin suurin osa niistä dropeista vaan katoo aina. Ja sit kun sä joskus käyt keräämässä ne, niin sä et saa läheskään niin paljon kuin saisit, jos sä käyt aina välissä keräämässä ne. Niin se voisi tehdä automatisoiduksilla, että mulla on minecart, joka vaan kiertää tässä itsestään ympyrää. Ja käy aina keräämässä noin dropit. Ja sitten taas sinne kuolee lisää väkeä. Ja sen takia, että on näin leveä, että niitä mobeja ei pääsi spawnaamaan tonne mihinkään reunoille. Vaan ainoastaan sille mun haluamalle alueelle. Mut, katsotaan sitä joskus. Sille nyt ei oo mitenkään ajankohtaista. Tämmönen pieni jauhaminen tästä. Ja toinen juttu, jos jotakuta kiinnostaa, että mitenkä mä tein tän mahtavan 300 subin spesiaali hienon trackishown. Niin täällä Minecraft-trackillähän on tietysti, missähän ne itse asiassa on? Otetaan olla tällaisessaan puiden kohdalla. Tossa on ensimmäiset. Tässä on tomatteet. Siis Minecraft-trackiin sä voit craftata tämmöistä Minecraft-trackista. Ja Minecraft-trackista ja pressure plateista voi craftata tommosen, missä on pressure plate kiinni. Ja sitä kun ajaa päältä, niin se
kytkee pressure plate, niin sitten täällä menee johdot noista kolmesta ja sitten samaten myös noista kolmesta. Kulkee johdot. Täällä on 3 sekunnin timerit. Ja sitten kun toi timeri menee päälle, niin sitä kestää 3 sekuntia ja sitten nää ampuu. Sillain tsch. Ja sitten myöskin sama homma näille. Täällä alhaalla on 3 sekunnin timerit. Kuolkaapa sen pois. 3 sekunnin timerit, jotka kytkee taas sitten nämä. Mä menisin pistää siihen myös noita tommosia suihkujuttuja, mutta siinä tuli vastaan se, että sit mulla on niin paljon noita partikleja ruudulla, että puolet noista raketeista vaan sellaan sanoo pöf, mut niistä ei tuu mitään kuvioa, joka on vähän tylsää. Semmonen huikeeta, mahtavaa, siisti, eikö? Mutta tämän päivän agendaan, ennen kuin me mennään tonne enemmän tutkimaan Hellworldia, Underworldia, miksikä sitä nyt sanookaan, se on itse asiassa varmaan Underworldi. Niin me voitais, jos tossa on. Kiitos. Me voitais tehdä vesi ja laava ja hunajageneraattori. Vesi, laava, hunajageneraattori. Ja me voitais kokeilla tehdä se vähän eri tavalla kuin viimeksi, eli ainakin 2 edellisessä pelailussa mä oon tehnyt sen silleen, että mulla on joku vähän tämän tyylinen systeemi. Ja mulla on tässä muuten näitä inlet- ja outlet-pumppeja, joita muuten tehdään wireista ja ironista. Any iron bar. Voi olla myös lyijyä tietysti. Ja sit mulla on myös näitä 1 sekunnin timereita, joita mä tein Platinum Watcheista. Mutta mulla on ollut semmosia systeemitä aikaisemmin, että mulla on pumppu. Ja pumppu laittaa jotain, esimerkiksi jotain portaita alas tulee sitä. Ja sitten alapäässä on taas toinen pumppu. Ja sitten se kiertää siinä se neste. Ja sen takia, koska Terrariassa tässä vesifysiikoissa on pyöristysvirheitä, niin se pyöristää aina ylöspäin sen verran, että sitä nestettä kertyy aina vaan lisää ja lisää ja lisää ja lisää. Se on yksi tapa duplikoida. Mut siinä on se huono puoli, että mun täytyy aina laittaa se timeri päälle. Jos muistatte, jos olette kattonut vanhaa pelailua, mun täytyy aina pistää se timeri päälle, että mä generoin sinne lisää sitä hunajaa ja kaikkea tällaista laavaa ja vettä. Niin tällä kertaa voitais kokeilla vähän toista juttua. Mä valmistelen siihen alueen. Mutta ennen kuin mennään sinne, niin itse asiassa mun piti näyttää vielä jääarkusta löytytän teet Precise Ice Skatesit, tai siis Ice Skatesit. Ice will not break when you fall on it, ja lisäksi mä en liuu jäällä. Ja näähän voi tietysti yhdistää. No, ne voi näkään yhdistää diving gearin myös. Mitähän toi diving gearin? Mutta mä voin myös yhdistää näihin lightning bootseihin. Joten ehkä tehdään se. Paitsi hitsi, onkohan mulla on noissa warding. Se lähtee pois ja sitten mun on aika kallista upgradeasta. No, jolo. Ei voi mitään. Tehdään se silti. Toinen, mikä tippui tosta justiinsa nyt viime kerran jälkeen tästä jungle farmista, niin on tää slime stuff, joka on harvinainen droppi miltä tahansa slimeilta. Se on summoni. 9 summon damage ei mikään mahtava. Early game summoni. Early game hassu sinänsä, että se, no okei, sen voi saada early gameissa, mutta se on super harvinainen. Yhdistetään sitten nää Frostbark Boots. Violent. Noni. Joo, paljonkohan näitä upgradeaaminen maksaa? Tan tan taa. Tai siis reforgeaminen. 16 kultaa. Violent. Arcane. Jagged. Rash. Oh god, tähän menee kaikki mun rahat. No, katsellaan. Joo. Mä taidan laittaa sen nestegeneraattorin johonkin tähän. Hyvä tapa muuten, jos haluaa kaivaa semmosia kohtia, missä tulee vettä.
En tiedä, näytinkö mä tämän joskus aikaisemmin, varmaan mä näyttän nyt on, mutta... Laittaa nyt esimerkiksi Minecraft-trackit on hyviä, koska mulla on niitä aina. Ja laavaa. Niin tohon normaalisti muodostus obsidiania. Laava muuttuisi obsidianiksi, mutta koska se ei voi muuttua obsidianiksi, niin käy näin. Laavaa mun tietääkseni ei pysty poistamaan tälläin. Siihen ei taida olla oikein mitään tapaa. Mutta vedet saa helposti pois. Tässä saattaa olla hyötyä tästä ruleristakin. Tästä on nyt 25 blokkia tonne päin. Ja 25 blokkia tonne päin, eli tää on yhteensä 49. Tee pätkä. Jos haluaisi tehdä 50, niin sitten pitäisi ottaa tosta tonne. Mining potionit on muuten aika siistejä. Jos mulla ei olisi ollut näitä mining potioneita, niin mä en olisi kyllä ikinä saanut kaivaa tämmöisillä pre-hard mode gearilla mitään tommosia isoja juttuja, mitä on esimerkiksi toi ja toi. Mä lasken tän itse asiassa vähän väärin, koska mä halusin, tai mä siirsin tätä seinää yhden sisemmäksi. Mä halusin 25 toi seinä mukaan lukien tästä keskeltä. Tälleen. Ja sitten voidaan tsekata myös, että kuinka korkea tää on. Tää on tästä tohon toi mukaan lukien 24. Jotenka tänne alas tulee siinä. Tein tämmösen, että mä voin vaihtaa noitten kanssa. Noin. Ja sitten mä teen tänne alle vielä kaksi laatikkoa lisää. Tähän väliin tulee siinä tähän. Tälle puolelle tulee laatikko ja toiselle puolelle tulee laatikko. Muutin kuitenkin vielä suunnitelmaa sen verran, että mä kaivaan tänne väliin tämmöset käytävät. Ja ettei nää ihan kiitollisissa nää laatikot, ja teen näistä 16 korkeat, kun mitään niistä 15 korkeat alun perin, ja näistä mä tein... No... 26 korkeat, kun nää pitää 25 korkeat. Eli jos tohon on 24 tohon tyhjään blokkiin tossa noin, niin... Plus 2 on 26. Sitten... Ois se... työläinvaihe ehkä. Ehkä mahdollisesti työläinvaihe. Otetaan nyt toi pois, se häiritsee mua, ainakin henkilökohtaisesti. Voisi täyttää nää eri nesteillä. Mä laitan varmaan... Laittaisinko mä tähän vettä tonne vasemmalle hunajaa ja oikealle laavaa. Ja sitä varten mulla on täällä näitä pumppuja. Eli inlet-pumppu tulee taas perinteisesti tänne alas. Voi tehdä sille vähän tuommoista koloa tohon sitten. Mä en tiedä, miten mä haluaisin tän outlet-pumpun. Laittaisinko mä sen tähän? Sen täytyy tehdä kaivaa tohon joku tommonen. Katsotaan taas, jos teen näin. Ja näin. Joo. Sitten siitä vaan 1, 2, 3, 4. Joo, täytyy oikeastaan toimia aika hyvin näin. Siihen yksi outlet-pumppu. Tosin näin päästä sitä läpi teinä. Sitten, yhdistetään ne. Pidetään nyt sitä vaikka tommonen, tuli vähän direwirea, mutta ei se mitään. Laitetaan joku timer johonkin. Mielellään ton ulkopuolelle. Vaikka tuohon. Tiks. Ja yhdistetään toi johto tohon. Kiitos. Laitetaan timeri päälle. Tosin tuolla on niin vähän vettä, että toi ei varmaan riitä vielä mihinkään, ei riitä jo. Pitää aloittaa tää aika käyntiin. Vaikka tästä. Taas miten tää onnistuu. Sitten kun se menee tosta reunan ylitten, niin sit se alkaa piisaamaan. Onks tää liian korkealla? Se voi olla liian korkeallakin.
kyllä. Sepä hankaloittaa tätä. Sitten pitää tehdä näin, paitsi että mä haluan tohon ehkä tommosen. Tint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 
Näin. Piisaiskohan toi. Laitetaan toi ämpäli pois, että mä unohdan sitä. Noin, se siinä valuttelee nyt sitten. Sitten kun siinä on tarpeeksi, että toi... Tai no, no saa nyt tulee tosta reunasta yrittäessä vähän jos. Mutta tähän täytyy tehdä tämmönen pieni kaukalo, ettei se leviä liian leveelle ja sitten toi ei ehdi täyttyyn toi ylempi. Ja jos haluaa nopeuttaa tätä, niin tähän voi tietysti voisi lyödä periaatteessa kaksi tämmöstä. Mä en tiedä onnistuuko se ihan, pitäisikö nää pistää eri tota wireihin, vaan onnistuuko se ihan näinkin. Joo, se olisi fiksumpaa. Joo, ei se oikein näin onnistu. Tää kannattaisi tehdä sillä tavalla, että jos haluaa käyttää kahta pumppua, niin laittaa... Ottaa 12 timeria ja laittaa ne eri vaiheisiin sillä tavalla, että tik tik. Niin sit se pumppu käy sillä tavalla, tik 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 tik. Sit sieltä tulee, että paljon nopeampaa. Voin mä senkin tietysti näyttää. No niin, nyt siellä on kaksi pumppua kiinni eri johdoissa ja sit jos mä teen näin, tik tik. Niin. Pum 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 pum. Nyt sieltä tulee hurjan hurjaa vauhtia vettä. Katsellaan. Dodi. Sitten. Teoriassa, jos mä nyt otan nää pois täältä. Miksnaks. Ja nää kans. Sitten täytyy ottaa nää wiret kans, mutta katsotaan. Ja sit mä otan nää pois. Nyt se on pikkasen ylittä tosta, niin mä voin täyttää, että... Entä pitäis olla täynnä? Jee! Sitten saman ajan kahdelle muulle. Niissä onkin vähän enemmän hommaa kuin... Varsinkin tässä hunajassa, koska se menee niin hitaasti. Dodi, siinä meni kauemmin kuin Dungeon Guardianin tappamisessa aika reilusti, mutta mitä pitäisi teoriassa toimia? Mä en oo taas perinteisesti testannut tätä. Mä oon vaan suunnitellut tällaista, mutta en tiedä varmaksi toimiiko tää yhtään. Täytyy vähän... Päästään noita vesiä tuolta eka noista. Mutta tässä on pointtina se, että... Siis täällä ei ole enää nyt ne pumput oli vaan sitä varten, että... Mä sain täytettyä tuon. Mutta kun mä päästään esimerkiksi vettä tosta tonne. Se menee käytävä pitkin tonne. Niin huomatkaa, veden pinta ei laske. Ovelaa. Infinite water. Sama homma täällä. Toivottavasti kaksi ei oo liikaa. Toivotaan, että kaksi ei oo liikaa. Mulla on pieniä epäilyksiä siitä, että tätä ei välttämättä ihan toimi. Mutta katsotaan. Huono puoli tässä on se, että vaikka mä nyt rakensin tuonne tämmöiset käytävät. Loppujen lopuksi mä otin ne käytävät vaan pois. Mä en kuitenkaan päässyt tänne tekemään mitään esimerkiksi huoltohommaa. Paitsi sitten jos mä saan joskus sen Road of Discordin, mutta... Sellaista ylellisyyttä mulla nyt ei taas tällä hetkellä ole. Joten... Pitää koittaa pärjätä. Saankos mä nyt ylläks mä tällä hakulla tänne? Töks. Laavan kanssa pitäis olla sama homma. Ei pitäis laskea toi pinta. Siellä kävi nurkassa tommonen. Näissä on pikkasen enemmän kuin mikä se joku oli keksinyt semmoisen minimirajan, mikä vähintään pitää olla, että tää toimii. Ja tähän siis perustuu siihen, että... Mä en oikein tiedä, että minkä muotoinen tän tarkalleen pitäisi olla. Tää muoto tuntuu olevan aika hyvä. Jos tekee esimerkiksi korkeen, niin se ei toimi ollenkaan. Jos tekee neliömallin, niin se ei välttämättä toimi. Jos tekee liian pitkulaisen, niin sekään taas ei toimi. Mut se perustui siihen, että edelleen sama homma kuin siinä duplikoinnissa muutenkin, että tuossa tulee pyöristysvirheitä. Ja kun tässä on tarpeeksi sitä laavaa tai vettä,
niin ne pyöristysvirheet tasaa sen silleen, että aina se laskee jokaiseen blokkiin, että ahaa, tässä blokissa onkin täydet sitä vettä tai laavaa. Eli se pyöristää sen aina ylöspäin, joka sitten pitää sen silleen, että se pysyy aina täynnä. Mutta se, mikä mä vähän epäilyttää, on tämän hunajan toiminta. Mä en muuten edes pääse tonne millään taas. Tää ei oo hyvä. Pääsikö mä tänne yläkautta pääsen ehkä? Jos mä leivittää tuon hiekkaan. Aha! Mä voin mennä tosta välissä tälläin, jos mä pääsen alas. Naps! Ja sitten takaisin ylös. Ja sitten jos mä pääsisin vielä tästä hiekasta irti ennen kuin kuolen. Nyt on kaikki tota noin niin paikallaan ja tää vesi ja laava aika varmasti toimii. Siitä mä oon aika varma. Mutta tosta hunajasta mä en välttämättä ihan laittais päätäni pantiks. Tässä on kans se puoli tietysti, että onko tää vähän liian hidas ehkä välillä. Varsinkin no, ehkä jos sitä jättää pohjaan, niin ja sitten, että pitääkö mun antaa ton täyttyä ton ennen kuin mä avaan tän toisen puolen, jos mä haluan kerätä niin kuin montaa samaan aikaan. Ehkä mun kannattaa antaa ton täyttyä. Sitten tota tästä saa, no kuitenkin tästä saa obsidienia. Tästä saa crispy honey blokkeja. Ja sitten jos mä annan tuon vähän tasaantua, niin tästä pitäisi saada honeyblockeja. Mutta jälleen toi hunaja tulee tuolta todella, todella hitaasti. Se voisi ehkä olla parempi, jos mä... No, en mä tiedä. Tää olisi voinut toimia paremmin sillain, että mä olisin ottanut tuolta... Ehkä mä muutan tätä vielä, se voi olla mahdollista. Et mä otankin vaan ton vesiväylän tähän molemmin puolin ja sitten annan ton laavan ja hunajan tulla siihen. Se voisi ehkä tehdä silleenkin. No, katsotaan. Mutta ainakin tää nyt välttävästi toimii. Mutta musta vähän tuntuu, että jos mä annan ton hunajan tota... Ainakin äsken kun mä logauttasin, niin tosta toi pinta vähän laski, että se ei... Toi hunaja tasaantuu sen verran hitaasti, että se ei välttämättä toimi. Mut, nyt meillä on kasassa loputon määrä liquidia. Ja liquidista saa, tai siis... Meillä on vettä, laavaa ja hunajaa, ja me saadaan obsidiania, crispy, honeya ja honey. Jee! Ja näistähän pystyy tietysti tekemään. Obsidiania mä haluan sen takia, koska me saadaan tehtyä niistä obsidian skin potioneita, tästä voidaan mennä sinne alas riehuun. Mulla on niitä jo muutama, mutta ei se koskaan haittaa, vaikka niitä on vähän ylimääräisiä. Ja niitä obsidiania nyt voi tarvita tietysti johonkin muuhunkin. Ainakin tohon Hellstoneen. Mutta tota, pääasiassa mä tarvin sitä ainakin näihin obsidian skineihin. Sitten hunajaa pystyy tekemään kaikenlaista honeygearia. Tai siis honey tämmösiä huonekaloja ja sitten näitä abominationeita, niihin tarvii hunajaa. Mä en tiedä, mulla varmaan ainakin nektar multa puuttuu droppina sieltä Queen Beeltä, eli mun täytyy niitä. Ja sitten crispy honey blokkeja käytetään fishing potioneissa, jos mä jossain kohtaa alan taas kalastelen. Joten kaikki kyllä tulee torpeisiin. Mutta se alkaisi olla siinä tältä kertaa. Voitte laittaa ideoita, mitä tehdään ensi kerralla. Tältä kertaa, morjes.